hakevan Rafaelin. Sinisalo, Aho laidalla vapaana, Kemppinen menee edessä. Aho katselee jo keskustaan ja lähtee keskittämään. Valleen kuitenkin pääsee pallon nopeasti. Katsoo jo nopean avauksenkin paikkaa, mutta rauhoittaa sen jälkeen tilanteen. 37 vuotta jo Ville Valleenilla ikää. Jonne Kemppisen viime kausi meni aivan pipariksi loukkaantumisen vuoksi. Kemppinen pystyi pelaamaan viime kaudella ainoastaan 4 kamppailussa. Mattila pudottaa pallon päällä Morenille. Vieressä Kansikaassa Perovuo hakee keskustasta aktiivisesti. Pyrkii koko ajan Lahti häiritsemään HJK:n pelirakentelua ja prässäys on aika mukavan oloista. Kuten Sixten Boström sanoi, niin jos prässiä on tulossa, niin HJK pitää vain pystyä palloa liikuttelemaan mahdollisimman nopeasti ja pistää tätä kautta Lahden pelaajat juoksemaan. Joenmäki, pusku menee suoraan Mattilalle. Mattila pelaa pallon Schüllerille, mutta vahvasti puolustaa Lahden kapteeni Mikko Hauhia tässä kohtaa Schülleriä vastaan. Sitten epäonnistuu Perovuo, taustalta Kansikas, mutta liian vaikeaksi menee. Kohtuullisen kova kosketus tulee keskikentällä Joelle Perovuolta. Perovuohan tuli kesken kesän 2011 HJK-riveihin pelattuaan 1,5 vuotta Ruotsissa Djurgårdenissa. Näin soi Vesa Hätilän pilli ja tämä tarkoittaa vapapotkua Lahdelle. Rafaella kaksinkertainen Veikkausliigan maalikuningas on viimeistellyt jo 107 maalia Veikkausliigassa. 35 vuotta on brasilialaiskärkipelaajalla ikää. Rafael oli Lahden voittomaalin tekijä edelliskierroksella Interia vastaan. Nyt haistelee Geneli tätä poikittaissyöttöä, mutta ei kuitenkaan aivan yletä palloon. Rafael tuossa torstain kamppailussa vei pilkulta Lahden pelin alkuvaiheessa Interia vastaan johtoon. Ja sen jälkeen Lahti pystyi puolustamaan nollan joukkueelle ja maalivahti Joroselle. Linga pelaa pallon laidalle, Kemppinen Aholle. Edelleen Lahti pystyy pienessä tilassa hyvin liikuttelemaan palloa. Sitten Ahon nosto, se ei mene enää omille. Mutta pystyykö tästä HJK:kaan palloa ryöväämään? Ei pysty Klinga. Perovuo puolittain välissä. Pohjan palo. Sinisalon päästä pallo Aholle. Klinga. Ja sitten boksiin lähtee jo Rafael pystyyn. Ja kyllä sieltä avustavan lippu. Lippu nousee. Hyvä haku kuitenkin puolustuslinjan selustaan. Selustaa tulee Rafaelilta. Rafaelle, joka voitti HJK:ssa mestaruuden vuonna 1997. Se oli ensimmäinen kausi Rafaelille Veikkausliigassa. Vuosituhannen vaihteen jälkeen hän Rafael kävi 4 vuotta pelaamassa ensin Hollannissa ja sieltä Turkin kautta. Sen jälkeen paluu jälleen Suomeen ja 9. perättäinen kausi on Rafaelilla menossa jo FC Lahdessa. Lahden ja HJK lisäksi Rafael on pelannut Veikkausliigaa 90-luvun lopussa myöskin Porin Jatsissa 1,5 vuotta. Aho takaa tulee Schüller ja nappaa pallon HJK:lle. Yrittää pudottaa viereen, Klinga haistaa tämän, pelaa Rafaelille. Kemppinen tekee siinä poikittaisliikettä, Rafael ei pysty pelaamaan palloa mihinkään. Perovuo hakee pitkällä syötöllä Savicia, joka yrittää pudottaa viereensä pohjan palolle. Hauhia, Mikko Hauhialla jo yli 200 Veikkausliiga-ottelua tilillään. Hauhiahan nousi jo 18-vuotiaana FC Lahden runkopelaajaksi. Ja Hauhia myöskin muistetaan totta kai HJK:n joukkueesta. Ja HJK:ssaan Hauhia voitti mestaruuden vuonna 2009. Sen jälkeen 1 vuosi Tanskassa ja paluu jälleen Lahden riveihin. Savic lähtee kaukaa tähän rajaheittoon. Joronen joutuu pudottamaan pallon, koska mennään 16 alueen ulkopuolelle. Savic hieman loukkaa tuossa kamppailussa itseään, mutta nyt on Kemppinen vauhdissa. Valleen tulee vastaan oikea-aikaisesti. Savic on edelleen loukkaantuneena toisessa päädyssä. Taitaa sitoa siellä nappiksen nauhoja. Kyllä näin on. Tässä kohtaa näytti, että Savic jonkinlaisen kolhun sai, mutta on jälleen takaisin pelikykyinen, kun pallo on toisessa päädyssä. Klinga, ahdas paikka kulmalipun tuntumassa. Yrittää pelata Aholle, Schüller. Ja näin lähtee HJK purkuun. Savic on ylimpänä pelaajana. Joenmäki antaa pallon Jesse Joroselle, joka tuli Fulhamin organisaatiosta kesken kauden
lainalle Lahteen. Pohjanpalo pudottaa viereensä. Schüller kahden pelaajan voimin vasta tästä HJK on tulossa. Schüller pysäyttää ja pikkuhiljaa alkaa HJK linja myöskin valumaan eteenpäin. Hyvä ajatus Pohjanpalolta. Tavoittelee siinä Perovuota. Kemppinen yrittää jatkaa Rafaelille. Heikkilä on välissä. Taustalta tulee Mäkitalo. Aho. Klinga. Schüller koko ajan kimpussa. Klinga pelaa pallon Joenmäelle. Joenmäki pistää pallon kulmalippua kohden. Sumusalo on tilanteen tasalla. Kemppinen vastassa. Ja Sumusalo pääsee Kemppisen jalkojen kautta pelaamaan pallon päädystä ulos. Porvoolaislähtöinen Sumusalo pelaa nyt viidettä kauttaan HJK-joukkueessa. Ja on päässyt myöskin kokeilemaan Suomen aamaa joukkueessakin. Ikä Sumusalolla 23 vuotta. Pallo kärkkää sen pään yli. Mäkitalo. Konsta Hietanen menettää pallon. Joenmäki nostaa korkean. Moreen vastaan Rafael. Rafael pystyy suojaamaan ja pelaamaan pallon omille. 18-vuotias Klinga hakee puolen vaihtoa ja se on hyvä Kemppiselle. Ja taustatuki tulee viereltä. Aho myöskin hyökkäykseen mukaan. Mäkitalo odottaa keskustassa, mutta Kemppinen ei saa kunnollista ratkaisua aikaiseksi. Ja HJK selviää pälkähästä. Sen eli hyvä syöttö Schülleriltä eteenpäin. Näin Mattila hakee kaukaa ratkaisua. Katsoo, että Joronen on tullut hieman eteenpäin maalistaan. Ei hassumpi yritys. Tässä kohtaa Mattilalta tulee pallo. Ei kuitenkaan laske sitä aivan keskiympyrästä keskiviivalta. Mattilan yritys lähtee. Ja Joronenkin oli kyllä ehtinyt sen verran peruuttelemaan tuon maalinsa sulle, että mikäli pallo olisi yläriman alle kaartunut, niin todennäköisesti Joronen olisi päässyt nyrkkeilemään yli. Joenmäki auhiaa kansikas Mattilan kautta Heikkilälle. Sumusalon takaa on tulossa Kemppinen, mutta puhe kuuluu hyvin HJK-pelaajilta. Tseneli haastaa Ahoa ja Aho kaataa HJK-pelaajan tästä vapaapotku helsinkiläisille. Joni Aholla ensimmäinen kausi lahtelaisjoukkueessa. Nopeasti on pallo jo pelissä. Schüller pääsee keskittämään. Pallo tulee kuitenkin suoraan maalivahtia kohti. Ensimmäinen 10-minuuttinen tarjonnut ihan mukavan oloista peliä. Lahti ei ole lähtenyt yhtään tässä vieraspelissään nöyristelemään, vaan yrittää ylhäältä prässätä, jos siihen mahdollisuuksia vain löytyy. Nyt mennään jo Lahden vastahyökkäykseen. Siinä on Hauhiakin noussut ylös, kun Hietasen keskitys lähtee. Sumusalon purkuu, se tulee vielä omille. Mattilan jalasta pallo korkeuksiin. Aho. Ja samassa on avustavan lippu pystyssä. Schüller oli paitsiossa. Joni Aho pelasi 7 vuotta Turussa Interissä ja on päässyt urallaan pelaamaan myöskin muutaman aamaottelun. Sumusalo. Mäkitalon jalasta pallo tulee Jonne Kemppiselle. Taustalla on Klinga odottelemassa. Klingan hyvä vartaloharhautus ja keskitys tämän jälkeen. Pallo menee Heikkilän pään yli, mutta Moreen on vieressä varmistamassa. Perovuo. Tseneli jatkaa ykkösellä eteenpäin ja jatkaa suoraan Schüllerin jalkaan. Nyt on hyvännäköinen yritys kyllä Schülleriltä. Joronen on vastassa 16 alueen tienoilla. Ja Joronen pistää nopeasti jo avauksen vasempaan laitaan, kun katselee, että siellä Hietanen on hetken aikaa vapana. Mattila. Kansikas. Tuomas Kansikkaalla 5 Suomen mestaruutta, niistä 4 HJK:ssa ja MyPassahan Valkealassa syntynyt Kansikas voitti Veikkausliigamestaruuden vuonna 2005. Savicea pallon kanssa 2 pelaajan välistä ja pelaa sen jälkeen laidalle. Tästä on syntymässä HJK:n tilanne, mutta Kansikas, joka syöttönsä jälkeen lähti vahvaan nousuun, on kuitenkin paitsiossa. Ja nyt on HJK-ryhmitys aika lailla alhaalla, kun Lahti nappaa jo pallon. Tässä on mahdollisuus tulla 4-5 vastaan. Klinga, Kemppinen. Vaikea alku Kemppiselle on ollut HJK-laitapuolustaja Sumusaloa vastaan. Mattila
joka tuli kesken viime kauden Sveitsistä OJK-riveihin takaisin. Mattilahan aikanaan nuorena kirjoitti 4,5 vuoden sopimuksen italialaisseura Udineesen kanssa, mutta siellä ei peliaikaa herunut. Jälleen Aho pelaa kovaa Tseneliä vastaan. Pilli ei kuitenkaan soi, pohjanpalo ja Joenmäki lähtevät pallon perään. Joenmäki pelaa vahvasti tilanteen, antaa viereen topparikaveri Sinisalolle. Mutta ei Sinisalo löydä oikein avauspaikkaa, mutta sitten tulee hyvä syöttö Mäkitalolle. Mäkitalo nuriin ja levittelemään käsiään, pallo jää edelleenkin lahtelaisille. Hauhia laitaan, Hietanen. Hietanen katselee Kemppistä toisella puolella, mutta tähän keskitykseen ei kyllä tule yhtään tarvittavaa tehoa. Moreen käyttää Mattilalla. Sitten Mattila lähtee jo puoleen kenttään. Pohjanpalo. Mattila juoksee edelleen pystyjuoksuaan, joka lähti syvältä omalla alueeltaan. Ja Mattila pienestä kulmasta lähtee laukomaan. Tässä ei Jorosella ole vaikeuksia. Ja nopeasti ja hyvin lähtee Jorosen heitto aivan vapana. Tai vapaaksi itsensä tekevälle Klingalle, joka käyttää Kemppisellä. Perovuo liukuu hienosti palloon. Sen eli Perovuo. Moreen. Ansikas. Nyt ei oikealla laidalla ole ketään. Pikkuhiljaa Savic sinne peruuttelee ja saakin pallon. Ansikas. Heikkilän Schüllerin kautta vapaalle laidalle vasemmalle puolelle. Näin lähtee Sumusalo, kun näkee tilaisuutensa. Pitkä kuljetus. Nyt tulee ensimmäiset miehet vastaan ja saman tien Sumusalo on siinä jo hukkaamassa palloa. Ja loppujen lopuksi tästä rajaheitto tuomitaan vierasjoukkueelle. Muutama vahvan oloinen nousu on Sumusalolta nähty. Erfanna Tsenelillä siis 5 liigamaalia koossa jo tällä kaudella. Viime kautenhan Tseneli lähti kovin odotuksin, kun toissa kaudella oli syntynyt 8 maalia, mutta viime kaudella Tseneli onnistui Veikkausliigassa ainoastaan kertaalleen maalin teossa. Tsenelillä tämä ottelu on Veikkausliiga uran 149. Näissä on tehnyt reilu parikymmentä osumaa. Klinga, jälleen Klinga pääsee tulemaan Perovuon ohi. Mäkitalo pelaa Hauhialle. Ja Klinga ykkösellä jatkaa viereen, mutta tässä kohtaa Mika Mäkitalon laukaus epäonnistuu pahemman kerran. Savic ja Hauhia. Pääpallossa pallo menee suoraan Vallenin avauksesta sivurajan yli. Rafael. Hauhia. Joenmäki Rafaelille, joka kääntyy pallon kanssa, mutta vahvasti pelaa Sakari Mattila ja lähteekö sieltä Töppönen jalasta, kyllä. Nappulakenkä jää sinne Keinonurmen pintaan tässä kamppailussa. Sakari Mattila on pelannut varsin pirteän ottelun alun. Pohjanpalo. Sinisalo katkaisee, Hauhialla hieman vaikeuksia. Sinisalo tulee paikkaamaan ja tästä on jälleen Laanen hyökkäys käynnistymässä. Joenmäki, Mäkitalo pelaa pallon laidalle Kemppiselle. Rafael lähtee suoraviivaisesti maalia kohti. Ja hyvä yritys tulee Kemppiseltä nimenomaan maita pitkin. Mäkitalo vastaan Tseneli. Tsenelillä on lähiapu vieressä. Kemppiseltä ei paljon apuja tässä kohtaa Mäkitalolle tullut. Mäkitalo.
Vahvasti tulee Pyry Kärkkäinen ennen Schülleriä palloon ja kääntää vasurilleen. Laukaus tyrehtyy HJK-pelaajiin, mutta pallo pyörii edelleen boksin sisällä. Klingaa ei pääse kääntymään maalia kohti, mutta kova on Matti Klingan taistelu. Hauhia pelaa pallon Mäkitalolle. Samassa Hauhia loukkaakin itseään, mutta nousee pystyyn, kun huomaa, että pallo tulee Savicille. Savicin nopea nosto ja löytääkin lopulta Joel Pohjan palon. Kaksi pelaajaa lähimpiä on lahtelaisia. Edelleen pallo pysyy Pohjan palon jalassa. Nyt pitäisi saada palloa liikkeelle. Pitkä poikittaiskuljetus ja ottaa kansikkaan mukaan. Keskitys on ihan hyvän näköinen ja pilkulle mennään. Pohjan palo jatkaa suoraviivaisesti, pyrkii kansikkaan keskitykseen. 20. peliminuutti, Mäkitalo rikkoo ja HJK:lle rangaistuspotku ja varoitus Mäkitalolle. Hyvän näköinen oli kansikkaan keskitys. Ilman tätä rikettä Pohjan palo olisi saattanut päästä puskemaan pallon kovalla vauhdilla maaliin. Joel Peruvuo pallon taakse. Lyhyellä vauhdilla lähtee Peruvuo ja tykittää pallon alanurkkaan. 20 minuuttia peliä täynnä. HJK siirtyy 1-0 johtoon. Ensimmäinen maali Joel Peruvuolle tällä kaudella. Ennen kuin mennään Perovuotoon hän itse pilkkuun, niin katsotaan tämä rikkeeseen johtanut tilanne. Täältä tulee taustalta Pohjan palo ja Mäkitalo on jäänyt askeleen jälkeen ja taitaa repiä miehen nurin. Ja sitten Perovuon hallittu rankkari. Ja samalla Joel Perovuosta tulee jo 13 HJK-pelaaja, joka on onnistunut maalin teossa tällä kaudella. 13 eri pelaajaa siis tehnyt maaleja. Tämän päivän vastustaja FC Lahti on joukkueena yltänyt tähän mennessä 8 osumaan. Mäkitalo pelaa pallon laidalle, mutta sinne ei ole heti perään menijöitä. Moreen, Savic. Mattilalla on tilaa ja aikaa katsoa. Geneli, Pohjan palo Mattila ja sitten on Sumusalo nousussa, mutta hyvin puolustaa nyt laitalinkki Kemppinen. Kemppisen purku tulee kuitenkin suoraan Genelille. Geneli syöttö menee vähän onnekkaastikin Pohjan palolle. Savic. Savic laukoo, mutta se tyrehtyy Hauhiaan. Savicillä HJK-pelaajista eniten maaleja tällä kaudella, yhteensä 6 kappaletta. Viime kaudella ensimmäisellä HJK-kaudellaan Savic paukutti 30 ottelussa. Hulpeat 12 maalia. Heikkilä. Pelaa pallon laidalle, mutta ei kyllä yhtään katsele, että sieltä on Sumusalo lähtenyt vetäytymään, kun huomaa, että toppari on tullut pallon kanssa keskustaan aika ylös. Siellä ei ollut ketään kotona. Tervetuloa Genelille. Nyt menee pieneksi Rafaella. Pystyy hankkimaan rajaheiton Lahdelle. Kemppinen yrittää pistää palloa nopeasti peliin, mutta nyt olisi ehkä maltti ollut valttia. Ja lopulta Vesa Hätilä tuomitsee HJK:lle vapaa potku. Perovuo Heikkilä Valleenille. Ja leveälle menevät topparit, sekä Heikkilä että Moreen, nyt pallo Moreenilla. Joenmäki. Markus Joenmäellä ensimmäinen kausi FC Lahdessa menossa. Joenmäki on siirtynyt Lahteen pelattua 2 edelliskautta KuPSissa. Ja ensimmäinen puoliaika on puolessa välissä. HJK johtaa rankkarimaalilla 1-0. Mikäli HJK tänään kykenisi Lahden voittavaa, niin HJK nousisi takaisin sarjakärkeen. Tämä 17. kierros on
pelattiin muiden joukkueiden osalta jo eilen. Ja Honka nappasi kotivoiton Jarosta ja siirtyy sarjakärkeen. HJK:lla on yksi ottelu vähemmän pelattuna kuin Hongalla. Vahvasti tulee Sinisalo esiin. Jeneli. Aho on pelannut koko ajan kovaa Jeneliä vastaan ja joutuu puhutteluun. Todella kova on Joni Aho koko ajan pelannut laidallaan Jeneliä vastaan ja tästä syystä todennäköisesti Vesa Hättilä ottaa nyt jo Ahon puhutteluun. Ja saattaa olla, että seuraavasta törmäyksestä saattaa jo lappu olla lähellä. Joko pistää pallon lyhyenä peliin. Sumusalo, Heikkilä. Lahti ahdistaa HJK syöttelemään alaspäin. Moreen. Schüller. Ei ole paljon HJK Savitsia vielä laidalla pystynyt hyödyntämään. Nyt tulee harhasyöttö Hietaselta. Perovu on nopea kääntöyritys. Aho puskee pallon maalivahti Joroselle. 10 ottelua Jorosella tilillä nyt Veikkausliigassa. Kasvattaja seuraan Jorosella on Simpeleen urheilijat. Kookas maalivahti, muutamia senttejä vajaa 2-metrinen Klinga. Hietasen syöttö tavoittaa lopulta Kemppisen, mutta 2 HJK-pelaajaa on vastassa. Pohjanpalo on menossa Sinisalon ohi, vierestä Joenmäki auttamaan. Sinisalo. Ahota hyvä syöttö Rafaelille. Mäkitalo jatkaa eteenpäin. Klinga on tulossa sieltä taustalta. Ja tiukkaan paikkaan joutuu Moreen. Sumusalo. Sinisalo katkomassa. Sumusalo ja Jeneli vasemmalta laidalta yrittävät rakentaa HJK:lle tilannetta. Jälleen lähtee Sumusalo, mutta Kemppinen pystyy puolustamaan ja Sumusalo lopettaa jo vauhtinsa. Klinga, taitava harautus jälleen. Hauhia. Mattila lukee tämän syöttösuunnan. Heikkilä. Jeneli. Jeneli yrittää jatkaa pohjan palolle. Kärkkäinen on hieman kankea tilanteessa. Nyt on Jeneli laidalla menossa, mutta syöttö viipyy sen verran, että Jeneli joutuu hidastamaan vauhtia, ettei ajaa itseään puolustuslinjan selustaan ennen kuin pallo sinne tulee. Tämän jälkeen toisessa päässä Rafael on paitsiossa. Vastaan Aho, jälleen kova kamppailu, Kärkkäinen, ei ole mahdollista pelata maalivahdille ja ei tule Kärkkäiselle apua ja siellähän vähän näyttääkin, että ei nyt ollut paljon mitään muuta tehtävissä kuin purkaa pallo sivurajalta yli. Sumusalo on sen verran paljon ravannut tässä vaiheessa, että ei lähde tähän sivurajaan heittotilanteeseen puolesta kentästä lainkaan, vaan ottaa siellä muutaman hengähdyksen, mutta nyt taitaa jo Sumusalokin lähteä seuraavaan rajaheittoon. Ja Aho siellä katselee erotuomari Hätilää. Joenmäki, raivokas purku, Moreen, täällä pallo Valleenille. Ja nopeasti toiselle topparille Heikkilä. 23 vuotta on Tapio Heikkilällä ikää. Heikkiläkin on lähestymässä 100 ottelun rajapyykkiä Veikkausliigassa.
Häkkilä Sumusalolle ykkösellä Tsenelille ja edelleen yhden kosketuksen pelillä HJK yrittää eteenpäin. Nyt olisi Lahden vuoro tulla, Kärkkäinen, Kemppinen, pallo karkaa ja osuu siinä HJK-pelaajan käteen. Tästä vapaa potku Lahdelle. Ahon puolenvaihto on heikko. Kansikas. Taustalta kuitenkin tulee todella vahvasti Mikko Hauhia ja pääsee siinä vielä maalintekoon paikkaan. Erittäin räväkkä suoritus tulee Hauhialta, mutta laukaus päätyy kuitenkin aika selkeästi yli maalin. Kovalla taistelulla laitapuolustaja tulee ylös ja hyvällä vauhdilla, mutta pallo siinä on juuri pomppivana, kun laukaisuhetki tulee. Mikko Hauhia on viimeistelyt veikkausliigaurallaan yhteensä 5 maalia. Nyt Hauhia jo omalla tontillaan, pelaa pallon alaspäin Joroselle. Kansikas. Pohjanpalo tavoittelee Savicia ja edelleen on kyllä tilanne se, että ei paljon Dempa Savicin jalassa pallo oikealla laidalla ole vielä tänään käynyt. Hyvä on ollut vierasjoukkue taistelu tänään tähän mennessä todella kapealla materiaalilla. Lahti on tänäänkin tässä ottelussa mukana. On pelikieltoja, loukkaantumisia ja niin edespäin. Joel Merohan lähti suunnitellusti Saksaan edellisen pelin jälkeen. Lisäksi pelikielossa ovat Lorenz Hertzi sekä Vini Dantas. Ja sivussa ovat myöskin Jussi Länsitalo, Riku Heini sekä Tommi Kari. Eli todella tärkeitä miehiä. Kun siinä tulee Sakari Mattilan laukaisupaikka, mutta vasuri viuhuu ohi maalin. Tuoreet tiedot kertovat, että Lahti olisi saamassa vahvistusta ja leveyttä materiaalinsa. Joidenkin tuoreiden tietolähteiden mukaan ainakin Oulun palloseurassa ykköstä alkukauden pelannut Jean Fridolin Gambe Gambe olisi tulossa loppukaudeksi lahtelaismiehistöön. Gambe Gambehan muistetaan Veikkausliigasta vuodelta 2010 ja tuolloin hän oli nimenomaan Juha Malisen alaisuudessa pelaamassa AC Oulussa. Mielenkiintoinen, vikkelä pienikokoinen kamerunilaispelaaja. Joenmäki hakee Rafaelia. Moreen tulee iholle kiinni. Rafaelia pudottaa viereen. Hietalen käyttää Rafaelilla. Hakee sinä omaa ratkaisuaan. HJK pääsee peittämään. Pohjanpalo vastaan Joenmäki. Molemmat kaatuvat. Mutta keskeltä ja tässä olisi mahdollista taakse.
tämän on. Siinä itse asiassa pohjanpalo harhautuksissaan itse jo menettää palloa. Tseneli on kulmalipulla, Mattila tulee hakemaan lyhyttä. 34 minuuttia pelattu ja nyt vasta siis koko ottelun ensimmäinen kulmapotku ja se tulee aivan maalin suulle. Joronen nyrkkeilee, puolustus hoitaa puolittain ja tilanteen eteenpäin. Savicin laukaus lähtee, Joronen pudottaa palloa käsistään. Kohtuullisen voimaton vasuri lähtee tällä kertaa Savicilta, mutta Jorosella pienet vaikeudet kuitenkin. Sitten haetaan jo Rafaeli ja nyt olisi HJK:lla mahdollisuus käynnistää nopeaa hyökkäystä. Mattila kuljettaa palloa. Ei ole ketään edessä vielä. Syöttö sen jälkeen Savicille. Pohjanpalo ja Schüller odottavat keskustassa. Schüller pääsee jatkamaan. Pusku menee kuitenkin ohi maalin. Vahva vastahyökkäys tulee HJK:lle. Schüller. Tseneli vipaa palloa eteenpäin ja siinä saada vielä perille pallon perumuolle. Sinisalo. Aho. Aho etsii Rafaelia. Pallo menee Rafaelin pään yli. Kansikas purkaa. Jälleen paikka tulla Mattilaan ja Savicin kautta äsken hyvä paikka tuli Schüllerille. Nyt lähtee Savic itse polkemaan keskustaan. Savicin nurin peli saa jatkua. Perovuo. Mattila jatkaa juoksuaan. Savic tulee kuitenkin keskustaan. Nyt olisi tilaa. Syöttö Tsenelille. Tsenelille laukoo. Hyvä yritys tulee. Savicin kautta nyt on pari kertaa HJK on palloa pelannut, niin tekopaikkoja on ruvennut löytymään. Hauhia. Suojaa pallon yli. Aho eteenpäin. Rafael ei ennätä palloon ja Kärkkäinen puolustaa pallon uudestaan Lahdelle. Sinisalo. Heikkilä. Klingaa. Rafael odottaa vieressä. Hietasen kautta Lahti yrittää rakentaa tilannetta ykkösellä. Ja sen jälkeen Hietanen kolaa pohjanpalon nuriin. Tästä vapaa potku HJK:lle. Sumusalo polkee pallon kanssa keskustaan. Pohjanpalo keskustassa saa pallon jalkaansa ja lähtee laukomaan ohi maalin. Joel Pohjanpalollahan on sopimus HJK:n kanssa. Aina kauden 2015 loppuun saakka.
Moreen, kova kosketus ja nyt olisi Lahden paikka tulla. Rafael Kemppinen tulee oikealta laidalta mukaan. Toisella puolella Mäkitalo ja Hietanen ovat odottamassa. Aho keskittää. Rafael ajaa Valleenin nurin. Peli saa kuitenkin jatkua, ei ollut rikettä. Kansi kasoitaa pallon Savicille. Savic eteenpäin, Schüller. Savic, nyt mennään Kärkkäisen ohi. Aho. Jenny, loistava kantapää syöttö ja jälleen on Mattilalla keskustassa tilaa tulla. Kaukana teräntävä laukaus. Hieno Jesse Jorosen torjunta. Tässä on kyllä Lahdella miettimistä nyt HJK vastahyökkäysten kanssa. Katsokaa Tseneli. Kantapää kikkää, sen jälkeen aukeaa selkeä tila tulla HJK:lla. Neljän pelaajan rintamana neljää lahtelaispelaajaa vastaan. Jorosen nyrkkeily pelastaa Lahden toiselta takaisku maalilta. HJK on toinen kulmapotku, on tästä kuitenkin seurauksena. Ja yleisö on rytmikkäästi kannustamassa OJK:ta seuraavan maalin tekoon, mutta Joronen hallitsee tämänkin pallon. Ja nopeasti lähtee jälleen Jorosen heittoon ja se tulee perille omille. Miestä kaatuu siellä tällä ja lopulta tästä Lahdelle vapaapotku vihelletään. Mika Mäkitalo. Ainut varoitettu pelaaja tähän mennessä. 40 minuuttia täynnä, HJK johtaa Joel Perovuon rankkarimaalilla 1-0. Keskitys jää Perovuohon, Kärkkäinen Aho uudestaan, hyvä syöttö Kärkkäiselle eteenpäin, Kärkkäinen katselee laidalle, siellä Kemppinen. Ei ole oikein keskityspaikkaa, kyllä Kemppinen yrittää, mutta HJK pystyy puolustamaan pallon joukkueelle. Klinga. Kemppinen laidalla. Rafael odottelemassa keskitystä, menee Rafaeliin ja pään yli, Hauhia on noussut jälleen ylös, mutta pallo menee Hauhian päästä, päädystä yli. Tätä tunnelmaa on 40 minuuttia. HJK-fanit pystyneet täällä Sonera Stadionilla pitämään. Hauhiaa. Savicista pallon sivurajalta yli. 3 minuuttia vielä ensimmäistä puolen aikaa jäljellä. Klingaa. Taitavasti harhauttaa kaksi lähelle tulevaa pelaajaa. Aho. Kemppinen. Viime hyökkäykset ovat täältä oikealta puolelta koko ajan tulleet Lahdelta. Kemppinen vedetään nurin ja siitä vapaa potku mustapaidoille. Matti Klingalta on nähty upeita harhautuksia myöskin tänään. Juniorinahan Klinga, joka on reippaan kasvatti, pelasi myös täällä pääkaupunkiseudulla HJK:ssa sekä PK35:ssa. Konsta Hietanen räpylä ylhäällä, valmissa suorittamaan vapapotkua, korkea keskitys tulee ja jatko vielä keskustaan. Aho. Savic roiskaisee palloon puolen kentän yli ja tämä riittää HJK:lle tässä vaiheessa. Joenmäki. Joronen. Savic. Siellä on kuitenkin avustavan
lippu pystyssä. Lahden paitsio ja HJK pistää nopeasti pallon peliin. Heikkilä, ehtiikö Mäkitalo palloon? Kyllä ehtii. Ja etsii toista entistä Inter-pelaajaa Ahoa, mutta syöttö liian pitkäksi. Perovu on puolen vaihto, Savic aivan yksin odottelemassa. Schüller leikkaa sinne keskustaan. Joenmäki katkaisee syötön, Mäkitalo. Klinga ei pääse tällä kertaa palloon käsiksi. Tseneli. Mäkitalo repii. Mattila. Savic. Kansikas. Schüller. Schülleriltä harha syöttö. Klinga, Kemppinen, vielä olisi Lahdella hyökkäykseen mahdollisuus. Klinga vaihtaa puolen ja jälleen Hauhia, joka on vahvoja nousuja tehnyt vasemmalta puolelta, kuljettelee. Klinga, Mäkitalo, Mäkitalo keskustaan, tilanne ei ole paitsi jo Kansikassa, purkaa pallon sivurajalta yli. Näin soi Vesa Hätilän pilli. Ensimmäinen puoliaika päättyy Sonera stadionilla ja joukkueet poistuvat pukusuojaan lukemissa 1-0. Maalin tekijänä Joel Perovuo rangaistuspotkusta. Tilannetta edelsi Mäkitalon rike, jossa hän veti pohjanpalon nurin. Perovuon rankkarimaalin syntyaika oli 21. peliminuutti. Ainut varoitettu pelaaja tällä puoliajalla oli Lahden Mika Mäkitalo. Ja kulmapotkutilasto menee kotijoukkueelle 2-0.